50 languages. 16. 16. Seasons and weather. Vuodenajat ja sää. These are the seasons. Nämä ovat vuodenajat. Spring, summer. Kevät, kesä. Autumn and winter. Syksy ja talvi. The summer is warm. Kesä on kuuma. The sun shines in summer. Kesällä paistaa aurinko. We like to go for a walk in summer. Kesällä menemme mielellään kävelylle. The winter is cold. Talvi on kylmä. It snows or rains in winter. Talvella sataa lunta tai vettä. We like to stay home in winter. Talvella me jäämme mielellään koti. It is cold. On kylmä. It is raining. Sataa. It is windy. On tuulista. It is warm. On lämmintä. It is sunny. On aurinkoista. It is pleasant. On kirkasta. What is the weather like today? Millainen sää on tänään? It is cold today. Tänään on kylmä. It is warm today. Tänään on lämmin.